Norjan vähän pienemmän kunnan jälkeen, niin esimerkki siitä, miten Suomessa vähän suuremmassa kunnassa on käsitelty tätä samaa. Mä pahoittelen sitä, että osittain puhun päällekkäin sitä, mitä Tarja puhuu, mutta tässä kohtaa voisin sanoa, että great minds think alike, eli kun sisäministeriöltä tulee ohje, niin me sitä tehdään. Eli Helsingissä tämä yhteistyö ja se, mikä se lähtökohta tälle oli se, että toimenpideohjelma jo vuodelta 2012, eli 6 vuotta sitten, sai aikaan sen, että Helsingissä perustettiin tämmöinen yhteistyöverkosto, niin kuin meitä velvoitettiin perustamaan, joka oli aika laaja, ja sitä johtaa Jari Taponen, ylikomissaario Jari Taponen, ja Helsingin kaupungin rooli turvallisuus- ja valmiusyksiköstä, mistä mä tuun, niin on sitten olla siellä sihteerinä ja niin kuin tehdä tätä yhteistyötä. Ja tämän yhteistyöryhmän tarkoitus on olla seurata sitä, että mikä nämä väkivaltaisen ekstremismin ilmiöt on, miten ne näyttäytyy, missä niitä on ja niin edelleen. Ja sitten levittää myös tietoa tästä. Eli esimerkiksi me ollaan järjestetty seminaareja ja nyt meillä on ensi viikolla seuraava seminaari, jossa puhutaan nuorten rikollisuudesta ja nuorten, miten nuoret voi Helsingissä. Ja meillä on ollut esimerkiksi tämmöinen seminaari kuin Arjen islam ja niin edelleen. Mutta sitten jos mietitään sitä, että ihan tämmöisellä arkipäiväisellä käytännön tasolla, kuinka suuri ongelma väkivaltainen radikalisaatio on Helsingissä? Helsingissä on 650 000 asukasta Baltiaralla. Helsinki kasvaa 8 000 ihmistä vuodessa. Eli toisin sanoen Helsingin suurin ongelma ei ole väkivaltainen radikalisaatio sinänsä kapeasti ymmärrettynä. Se on vähän niin kuin, tiedättekö kun on perunamaa, niin jos on perunamaa ja sitten sinne perunamaahan panee perunoita, niin tulee uusia perunoita. Mutta jos sulla on vain jääkaappi ja sä survot sinne sen perunan, niin siitä ei tule perunasatoa. Tulee niitä valkoisia aiheita, mutta ei perunasatoa. Eli Helsingin lähestymistapa on ollut semmoinen, että meillä ei pidä olla sitä perunamaata. Eli meidän pitää luoda semmoiset niin oikeudenmukaiset ja niin hyvät rakenteet, että niillä pystytään estämään kasvualustoja. Ongelma väkivaltaisessa radikalisaatiossa ja väkivaltaisessa ekstremismissä yleensä on se, että se tutkimus osoittaa, että niitä ajureita on niin monta, että niitä kaikkia reikiä on mahdoton tukkia. Sen takia Helsingin kaltaisen kaupungin on ollut pakko lähteä mahdollisimman leveällä truutalla niin kuin tekemään tälle asialle jotain. Eli toisin sanoen suitsemaan sellaisia asioita, kuten polarisaatio tai vihapuhe, kuten josta Tarja sanoi, että vihapuheen ja sitten ekstremismin propagandan välillä on niin kuin semmoinen veteen piirretty viiva. Jolloin kaikenlainen niin kuin semmoinen, mikä edistää kaupungin asukkaiden yleistä hyvinvointia, niin sillä voidaan puuttua myös niihin ajureihin, jotka tähän väkivaltaiseen radikalisaatioon ajaa ihmisiä. Yksi toinen syy siihen on se, että täällä äsken Tuune puhui siitä, että miten perheet voi leimaantua, niin myöskään Helsingin kaltaisessa kaupungissa, jossa on paljon erilaisia ryhmiä, paljon erilaisia vähemmistöjä, oli kielellisiä vähemmistöjä, ruotsinkielisiä on joku koko maassa 5%, mutta eihän me ajatella, että ne ruotsinkieliset meille nyt on ongelma. Eli toisaalta, jos me ruvetaan poimimaan ihmisryhmiä, niin sitten se ongelma on se, että ihmisryhmät, ihan niin kuin yksilötkin, usein alkaa käyttäytyä niin kuin niiden odotetaan käyttäytyvän. Ja tämän takia Helsingissä ollaan koitettu tehdä niin, että meillä on toimivat peruspalvelut, jotka kattaa kaikki ja joiden sisällä nämä erityiset asiat sitten voidaan pikkuhiljaa viedä niitä koskeville ihmisille. On niin kuin hankalaa, jos jonkun esimerkiksi uskontosuunnan edustajat leimataan ongelmiksi. On myös tosi hankalaa olla teini-ikäinen, jos joka paikassa aina sanotaan, että nuoret on se ongelma. No mitä niiden nuorten pitäisi tehdä? Aika hoitaa. Niin sen takia niin kun me Helsingissä ollaan ajateltu, että meidän täytyy niin kun mahdollisimman laajasti purkaa niitä mahdollisuuksia, missä kasvettaisiin vinoon.
Helsinki on hirmu kunnianhimoinen näissä sloganeissaan ja päämäärissään, ja niinpä Helsinki on eksplisiittisesti asettanut tavoitteekseen segregaation ehkäisyn, ollakseen, että on segregaation ehkäisyn eurooppalainen huippuesimerkki, jossa tavoitteena on kaupungin osien tasavertaisuus ja hyvinvointi. Helsingissä on joitain sellaisia kaupungin osia, joissa esimerkiksi ylisukupolvinen köyhyys ja niin kuin kaikki niin kuin mahdollisimman monet indikaattorit näyttää sellaiselta, että jos siellä ei tehdä rakenteellisesti jotain, me luodaan Pariisin banlieuden kaltainen paikka. Me luodaan gettoja. Sitä meillä vielä ei ole, eikä meillä vielä ole sellaista jengiytymistä kuin mitä on nähtävillä muualla, mutta ellei kaupunki puutu rakenteellisiin ongelmiin, niin kohta meillä niitä on. Ja tästä me ollaan juuri tuolla turvallisuus- ja valmiusyksikössä tehty raportti sen jälkeen, kun me reilu vuosi tehtiin työtä yhden idässä päin olevan nimeltä mainitsemattoman kaupunginosan kanssa, jossa me havaittiin, että siellä on kaikki niin kuin perunamaan indikaattorit paikalla ja nyt niille pitää vielä tehdä jotakin. No miten Helsinki vastaa näihin haasteisiin? Tarjoamalla laajoja ja kattavia peruspalveluita ja lisäämällä osallistuvuutta monin mahdollisin tavoin. Eli kaupunki on tällä hetkellä antanut 4,4 miljoonaa sille, että kaupungin asukkaat 12-vuotiaasta ylöspäin voi äänestää, että no mitä tällä rahalla tehdään. Eli ei ainoastaan kauniita sanoja, vaan ihan oikeita euroja. Ja eurot yleensä, niin kuin se konsepti, että joku antaa sulle rahaa ja sä saat päättää, mihin se käytetään, niin sehän tunnetusti lisää omistajuutta, koska on kiva olla rahaa, josta voi päättää. Ja semminkin, kun se menee johonkin yleishyödyllisiin tarkoituksiin. Näistä segregaation puuttumisesta rakenteellisin keinoin, niin tämä on sellainen, jossa kaupungintasoinen toimija on siinä mielessä hyvässä asemassa, että tämä yhteistyö voi kattaa mitä tahansa joukkoliikenteen suunnittelusta rakennussuunnitteluun ja sosiaalipalveluihin. Ja Helsinki toki, niin kuin yleensäkin Pohjoismaat ja niin kuin Suomi, niin se mikä on todella ilahduttavaa on se yhteistyön määrä eri toimijoiden kanssa. Me ilman sitä yhteistyötä, ilman semmoista laajapohjaista yhteistyötä, jota esimerkiksi tämä Turvallinen Helsinki-verkosto tekee, josta tunnistin monet kasvot täälläkin, niin ei me pystyttäisi tekemään puoliakaan siitä, mitä tehdään. Toinen esimerkki siitä, miten Helsinki vastaa nimenomaan tämmöisiin polarisaatiohaasteisiin, on se, että kaupungin hallitus myönsi maaliskuussa 5 miljoonan erillismäärärahan nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseen. Tällä rahalla saadaan aikaan todella paljon kaikenlaista. Ja sitten sellainen, jota turvallisuus- ja valmiusyksikkö koordinoi, on tällainen Minun silmin, sinun silmin -ohjelma, joka on kehitetty yhdessä Cambridge yliopiston kanssa heidän kehittämänsä menetelmän perusteelle. Ja tätä IC Thinking-menetelmää käytetään esimerkiksi Pakistanissa ex-Talibanien deradikalisointiin, ja sitä on esitelty YK:n turvallisuusneuvostossa. Tämä ohjelma on käynnistetty Ruotsissa, sen kehittäminen, mutta Ruotsi on tällä kohtaa vähän meitä jäljessä. Ja sitten tätä käytetään myös Keniassa ja Libanonissa, ja sitä on käytetty Briteissä, sitä on käytetty myös nimellä, tai tätä menetelmää on käytetty semmoisessa kuin Being Muslim, Being British, joka nimenomaan oli suunnattu sellaiseen vastakkainasetteluun, joka perustuu niin kuin semmoiseen tiukkaan uskon käsitykseen, miten nämä identiteetit voi sovittaa yhteen. Niin Helsingin kaupunki otti tämän menetelmän, mutta sen sijaan, että tätä olisi ajettu vain yhdelle ihmisryhmälle, niin tästä on tehty semmoinen, että kun mustavalkoinen ajattelu on sekä ekstremismin että syrjäytymisen takana olevissa ajattelumalleissa, niin ruvettiinkin pureutumaan siihen ja opettamaan silloin kouluissa tämä menossa kaikkiin peruskouluihin Helsingissä ja moniin toisen asteen ekoille luokille myös. Niin kun opetetaan nuorille sitä, että mitä muuta voi tehdä kuin jumittaa mustavalkoiseen ajatteluun, mitä muuta voi tehdä kuin pelätä erilaisuutta. Ilahduttavasti kyllä, koska meillä on täällä ollut myös ministeriön rahaa OKM:ltä, niin me ollaan voitu tarjota tätä koulutusta muille kunnille ilmaiseksi, kelle vaan. Jos kiinnostuit, tuossa on nettiosoite ja ota meihin yhteyttä. Kiitos. Minuten också.